Terve Paula. Ajattelin tehdä sinulle tällaisen introvideon. Tervetuloa työpariksi ja Oulun ammattikorkeakoulun opettaja korkeakouluun. Tämä on näkymä, jonka varmaan silloin tällöin tulet näkemään, kun ollaan etäyhteyksien päässä, eli kotitoimistolla. Olen tässä meidän omassa olohuoneessa. Tämän näköinen tyyppi suurin piirtein olen ja tämmöiset lasit sitten toisinaan esittelen niin, et hämmenny. Sitten toisinaan mulla on tämmöiset lasit, eli nämä on nämä minun lukulasit sitten. Monesti Tietsikan kanssa näitäkin tosiaankin käytän. Silmät harittaa vähän joskus tämä tuonne sivulle, koska mulla on hyvin voimakas karsastus. Ja siitä ei kannata välittää. Se ei tarkoita sitä, että olen poissa oleva puolella aivoilla, vaan se johtuu vaan tuosta 1-vuotiaasta saakka olleesta karsastuksesta. Vaihdellaan varmaan kohtapuolin viestiä myös liittyen noihin meidän ensimmäisiin infosessioihin ja sitten kesäkuussa alkaviin opiskelijoiden henkilökohtaisiin tuutorointeihin. Mutta näillä sanoilla tervetuloa ja nähdään pian.